Terve bua. Perjantakki ua. Viileä aamu on ollut. Tää yö on ollut. Nurmikko on ihan jäässä. Eilen rupesi jo. Eilten kun pääsi pimeenemään, niin rupesi. Huomaa se nurmikko mennä semmoiseksi jäähilleiseksi. Niinhän se meni jäähilleen heräimi. Mitä puut ottaa tuppa? Isä varmaan lämmittää tuppa. Kyllä ihan kapottaa jäässä nurkka. Kapottaa jäässä kapuun. Alkapuun. Pys puita siihen. Puituja. Säkistä puu. Täällä on muuten linnunpesä on. Niinpä on. Niinpä se on. Se nuo oli tuossa hallin luona nämä. Lintu tehnä pesänsä, pesän pitiin tuohon noin. Asukkaita tässä. Mutta sellaista. Kurpokkaita mennään. On tupa tuon saunapuolomme. Tuokin on saunapuolomme. Täällä on tätä ohutta sällöä pitellä veli. Niinpä on lintuja, on se tänä lähte kaikki asukkaat lähtenä puhuun. Eli kesän siinä olleet ja lähteneet sitten lentelemään puhuun. Tässä on koivujakki, on tässä. Koivupuukakki on tässä. Tässä on semmoista saunapuumit. Nuota panna tuosta. Ainakin on sauna puumitta. Vielä yksi puumitta. Alkaa se lämmitys. Lämmitys alkaa siitä. Ei näkyy laittua jalka.
perkele mennä. Jalka arkalle. Mien tuppa. Kyrpä, se on kyrpä. Diu. Tähän minä et mene. Niin mitäs? Tukkipikit on niin noita peltiä siirteleisi. Tuolla tien varressa. Tämä arvoin tuon osin no vanahan tuon. Mitäs tuossa on tuo vanaha tuo? Tuo. Sipuit muani. Se pitäis täytte tuolla muualla. Minä silloin saan tidididit. Suihkärin jyminä vaan kuuluu. Kaukaisuuden. Höyryvä tuo uusi säili. Tänne ei pitäisi vettä nyt sitten kondensoitu. No. Tämä aika yllällä tuo ovi, että ei ihan ota ryykkiä. Että lunta estä tuossa, kun se ovi aukkii tuohon. Sillä tavalla haittos ne meni. Niin on tossa turailija, niin kommentoi. Että tähän. Tietysti tässä olisi sitten yksi vaihtoehto ollut. Että tähän olisi tuon. Tähän. Tossa olisi tuo pistokin. Nyt on tässä yksi vaihtoehto, olisi ollut tulla säiliö, että tähän. Luoko nyt tossa tämän talven näkyy, miten se pelaa. Tähän pitäisi maita otto ja tasata tämä. Se olisi vähän ylempänä tuossa. Ja tuosta virran sitten. Periaatteessa se olisi mahdollista. Olkaa nyt tuossa tämän talven. Sen voi paijona sitten. Tää voi paijona siirellä tuota, jos tarvitsee sitten. Se minusta tuossa olisi kätevä hallistansa piettyvä sähköt ja heti tuossa tankata. Hyvä on tuohon tulla tuolla säiliöautollakin, ei tarvitse pitkään peruuttaa. Kyllähän ne toki säiliöautolla huonoinkin paikkaan tuo. Mutta periaatteessa sitten jos tuo paikka tuntuu, että ei ole hyvää, niin tähän. Mutta tähän tosiaankin joutuisi maita jonkun verran ajan. Noinen ojaata monttu tässä, montusta parkin. No, siirrettä, jos tuntuu, että tuossa ei olekaan hyvää paikkaa, niin siirrettä, eiköhän tuo. Sen on trukkipiikillä sop sen kätevästi siirrettyä kyllä. Toki sitten kun on polttoainetta, niin sitä on vähän hankalampi se siirtää. Eiköhän se onnistu, jos niikseen tullu. Sanotaan, ajaa se aika tyhjäksi ja sitten siirtää. Jos siltä tuntuu. Eiköhän se tuossa sua ole. Tämän talven. Ei se tuossa haittu.
Hai hai toilla oh hai. Hai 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 jeli jeli jeli. Tässäkin se metrin päässä saa metrin välleen polovella. Nyt on tuosta reilu metri on siinä niin rakennuksesta, niin on tuo etäisyys, jonka pitäisi olla. Sen nyt on reilun metrin etäisyydellä rakennuksesta. Tässä olisi tietysti eteenpänä tässä. Ja tuo polttoöljy sillä tavalla ei. Polttoöljy sillä tavalla, että pitäisi pallottua hallin ihan alakutikin. Sitten voisi olla vuorossa tuo säiliö. Tässä on tosiaankin tätä en kyllä älynnäkkä. Että tässä olisi kyllä kansa ollut vaihto mahdollista. Tähän säiliöautot listähän. No olokkaan tuossa, en ruppa kyllä nyt. Eikään se tuossakin. Jos tuntuu, että siitä ylivoimainen este, niin siirretään sitten. Tuossa kohti seisoo tuo länkkäri viime talalla. Nyt minä länkkäri ajan aina tuonne. Talli. Ei tarvitse lumesta kaivua sitäkään niin paljon kuin tuonne ajia. Se on, no tietysti. No pitää katsoa, kunhan autot sinne suaan. Niin periaatteessa sen saas. No tassut on semmoset, ne pikkuhiljaa laskeutuu itekseen. Niin kuin ihan seineen vasta ei. Toki tässä on nämä ketjut jäljellä. Tai periaatteessa näillä ketjun laittaisi, niin sä sitten tuonne mä en jo vie. Tai katoottaa. Jos tuolla sisempänä olisi vielä. Tai katoottaa. Olkaan tuonne tuossa, se on kätevällä paikalla, olisi tuossa säiliöautokin kannalta. Toki tämä kyllä kestää tännekin, mutta kahta. Talven harjoittelu sen kanssa mitenkin se pelloja. Jos sitten on tuntuu ensi kesänä, että se pitää siirtyä, sitten tuohon pitää maita ottaa ja sitten tassoo siihen paikalle. Sillä tavalla kyllä. No, eiköhän se siitä kaikki järjesty aikanaan jollain tavalla. Kaikki järjestyy aikanaan jollain tavalla. Jos ei muuten, niin mennään kaikki päin helvettiin. Tää kohtuu tästä. Yllä trukki piikillä ajaa, sitten ajaa vähän tätä maita. Sitten pitäisi tulla. Mulla jäi siinä. Tuolla nurkalla jäi tuo. Laikuttamatta sinne, niin vähän kävi raapimassa sitä, vaan sitä pintaa rikki. Jostain syystä minä viime syksynä olin jännä laikuttamatta. Siinä ei tehty kuin vähän pintaa rikki. Just mietin, että pitäisikö laittaa tuo ojakauhasi. Sillä olisi hyvä tuo pinta vaan rikki. No, katsotaan. Ei nämä ne kuvetaan.
Eiköhän uuni rannalla. Missä se on se? Melkein yli puolet. Mähän lisäsin sillä viimeksi. Kyllä sitä saa mennä kahdesta. Vilikasta suohta. Että ole öljyväkki on nyt. Melkein tähän. Mennään kyllä lukkoon, mutta lukko mennään lukkoon, se on vaan tuo, niin tätä tärähtelystä saattaa irrata. Sen takia minä tuohon tuon lukoon panin tuo. Ja hyvin se on kyllä pelannut, ei tuo auki turhaan, aivan turhaan, minä seivaskan. Ruvettava lämmittämään näitä vehkeitä. Turhaan, aivan turhaan minä seivastan. Minä en nyt paina kaasua. Niin annan tuon hehkutan ja annan tuon pakkosyötön tehdä tehtävän. Ja siellä hukkii seiväskanki vaan. Seiväskangin työnsin, seiväskangin minä työnsin reikään vain. Kangin työnsin reikään, minä seiväskangin työnsin reikään vain. Seiväskanki mulla aina ompi, aina reijässä. Seiväskanki mulla ompi reijässä. Lämpöpäivänkään ei sitä sieltä pois voi sulattaa. On mulla seiväskanki reijässä vaan. Joo, tässä on tää peltiä tuota raivasta. Peltihommu. Tässä
tuosta remontista jännitä peltiä, niin jäi viime syksynä tuonne. Nyt minä ne otan tuota haltuun ja vien tuonne. Peltä oikein minä tein tuohon Rauniolle vien, jos sattuu näitä tarvittemaan. Läpäs nyt jarrutan noin. Meillä on mätijoutu. Mätisäkki on jo vaan. Nyt se jää se jarru. Sen nykäisen taaksepäin, niin jarrulla se on kuullut. Sitten nämä sahattu. Tässä on hyviä peltiä, on saatu jottaa vaikka pinon päälle tai jotakin askarrella. Takadoo. Peltiä tai muuta pinonpäällyspeltiä jotakin, mitä suoraan.